Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki. Tervetuloa kaikkien aikojen kisakatsomoon. Jatkamme todellisuuden ruoppaamista sekoavan maailman laidalla. Totuus, mikä se sitten onkaan, saattaa olla luonteeltaan hähmäinen ja vähän tahmeakin. Mutta yrittäjyyttä ei laiteta sikäli, kun siitä ollaan kiinnostuneita. Tämä on 23 minuuttia yrittäjinä Heikelä ja Koskelo. Yritetään. Ja tänään oikeastaan kahta aihetta. Irlannin mellakat viime viikon lopulta. Aika isosti poissa meidän mainstream-mediasta, mutta me yritetään tässä nyt Arton kanssa vähän valaista, mitä ihmettä on tapahtunut. Ja sen lisäksi puhutaan Char-nimisestä kauppakeskuksesta, jossa luksusbrändit vielä muutama vuosi sitten operoivat varsin sujuvasti. Tunnetaan myös nimellä Koistinen. Mm-hmm. Ilmeisesti joku on menettänyt aika paljon fyffejä, mutta mennään siihen myöhemmin. Tässä kohtaa laitettava kanava tilaukseen. Peukkuakin saat luikauttaa, jos siltä tuntuu. Olisi ilo meille. Hei, mä luikautan sulle nyt Tekniikkaa talouslehdestä yhden pienen suolapalan tähän perjantaihin. Ihana. Joo, nyt kun on joulukuun ensimmäinen, niin on hyvä muistella kesää ja ottaa tällainen traktorivideo meille. Käykö? No pistä traktorivideo. Jos sä tykkäät, niin tuolta kuule lähtee. Tämä on siis Suomessa kuvattu video, jossa on tällainen Field Marshal niminen vanha englantilainen traktori, joka käynnistetään vähän erikoisella tavalla. Okei, siinä on vähän erikoisen näköinen isäntä kiinni. Onko siinä verkkarit ja henkselit yhdistetty tuommoiseen raitapaitaan? Noin saattaa olla. Hyvän näköistä. Kelataan suoraan huippukohtiin. Lykätään tuonne konetilaan vähän kaiken näköistä, mutta sitten omituisuutena tänne työnnetään haulikon patruuna. Mitä? Sisään tuohon niinku konehuoneen ovelle. Eikö tämä nyt ole hengenvaarallista touhua? Ehkä on. Ja sitten sitä kelataan ja tässä on tällainen pitkä seremonia, missä kaveri pyörii ympäri tätä ja laittelee jotain tuohisia. Onko tämä nyt 23 vuoden malli kuitenkin? 1923 korkeintaan. Sekin voi olla vähän turha. Ei, nyt se sytyttää jotain. Älä nyt helvetti rupea sytkäämään. Jos ei ole, siellä sinne pitää laittaa tulipesään jotenkin alle tuli. Älä kysy multa tarkemmin. Onko tämä nyt kiuas vai polttomoottori? Mutta sitten tässä tulee tämä huippukohta. Noin, se lähtee käyntiin. Hän niin kuin räjäytti sen käyntiin. Joo, mäkin startti vähän niin kuin toisella metodilla. No niin. Mutta upeasti siis haulikon patruunalla. Tiettävästi ei haulia, vaan nimenomaan tällainen paukkupatruuna. Koska tietysti haulit konehuoneessa. No niin, nyt se pilasit tämän jutun. Mä olin ihan varma, että siellä haulit lentää jollekin niin, moottorin osiin, jotka sitten lähtee pyörimään. Ehkä tuollainen vanha traktori, tietsä. Niin mä luulen, että se käynnistyy ihan yhtä lailla, vaikka tunget sinne koivuhalon sisään. Niin se vähän aikaa yskii ja sitten savua tulee ulos. On hyvä ymmärtää, että sun se käy. Tekninen ymmärrys on samalla tasolla kuin minulla ja todennäköisesti ketullakin, koska hän on tunnetusti kuollut. Mutta joo. Siirrytään sen Irlannin suuntaan. Siellä oli isot mekkalat tuossa viikon loppuna. Niin oli. Ja se, mitä siellä alun perin tapahtui, oli, että vuonna 2003 turvapaikkaa hakenut algerialaistaustainen kaveri oli saanut aikanaan kielteisen turvapaikkapäätöksen ja sitten tehnyt siitä valituksen ja kuitenkin sitten myöhemmin saanut oleskeluluvan. Ja oli näin ollen parikymmentä vuotta oleskellut Irlannissa ja sitten oli alkanut pää pehmetä. Joo, ja nyt niin sanottu sisältövaroitus. Siis tämähän on ihan hirveä rikos, mutta hän oli veitsen kanssa ruvennut heilumaan ja ottanut kohteeksensa sitten pöpipäisesti lapsukaisia. Jossain esikoulun pihalla käsittääkseni 3 lasta kuoli ja 2 aikuista, näin mä muistan lukeneeni, mutta tällainen. Niin mä en ole ihan varma, että tuosta menehtyneiden määrästä kannattaa tsekata se vielä, mutta siis 5, mä luin, oli mutta ainakin vakavasti loukkaantuneita. Ja, okay. Ja sitten siinä oli se opettaja, joka jos jotenkin auttamaan sai sitten osumaan kanssa. Mutta hirveä juttu kaikkinensa, mutta tästä sitten seurasi se, että Dublin poltettiin maan tasalle, ainakin näin niin kuin lehtikuvien perusteella. Katsoa matskua, mitä sieltä sitten julkaistiin. Siellä sytkättiin sitten aika monenlaisia juttuja päälle tulee ja sitten poliiseja loukkaantui, mielenosoittajia ja mekkalojia loukkaantui ja jengiä heitettiin putkaa aika suurissa määrin. Joo, jäljit savuaa ja tässä sitten oli sen verran iso touhua, että myös maan pääministeri
riensi pitämään puhetta. Ja jos me otetaan tältä Leo Varadkarilta, eli Irlannin pääministeriltä tässä nopeasti pieni videopätkä. Nythän pääministeri tässä ensin tietysti pahoittelee tässä puheessaan sitä, että hirveyksiä on tapahtunut ja sitten sen jälkeen on tapahtunut lisää hirveyksiä, kun nämä mellakat on syttyneet. Ja sitten hän tulee kertoa, että meillä on niin kuin kyky käyttää voimaa ja sitten me aiomme puuttua tähän oleelliseen. We will pass new laws in the coming weeks to enable the Gardaí to make better use of the CCT evidence they collected yesterday. And also we'll modernize our laws against incitement to hatred and hatred in general. And that is more required than ever was the case before. Eli viharikoksia ja kansan kiihotusta koskevia lakeja tullaan modernisoimaan, sanoo pääministeri Leo Varadkar, joka edustaa Fine Gael-puoluetta, joka on tämmöinen liberaalikonservatiivi, aika niin kuin keskitien puolue. Ymmärtääkseni. Ei ole mikään kummankaan äärilaidan edustaja. Otetaan vielä toinen irlantilaispolitiikkojen näyte tässä. All legislation is about the restriction of freedom. That's exactly what we're doing here, is we are restricting freedom, but we're doing it for the common good. You will see throughout our... Eli totta kai tässä rajoitetaan vapauksia, mutta teemme sen yhteisen hyvän hengessä. Ja tässä on ollut nyt vähän sellaista ilmassa, että tämä on sosiaalisen median syytä, kun ihmiset saavat siellä avoimesti vihata ja näin ollen kaupunki palaa poroiksi. Kyllä, siitä sitten pukkaa mellakkaa. Mä sanoin äsken mekkalaa ja mielenosoitus. Kyllä toi oli ihan aito mellakka, väkivaltainen sellainen. Käytetään oikeita sanoja. Mutta hyvin tyypillistä tälle ajalle on se, että muodostuu kaksi kilpailevaa narratiivia, eli luentaa. Ja ne tuntuu sitten sulkevan toisensa pois. Koska molempia ei pysty edustamaan samaan aikaan, niin sitten ihmiset ja media päätyy valitsemaan vähän vastentahtoisestikin luentansa ja sitä kautta sitten puolensa. Ja tästä vastentahtoisuus sitten johtaa usein siihen, että vähän aliraportoidaan, että ei oikein haluta käsitellä aihetta, kun se tuntuu jollain tavalla vähän vaikealta. Ja nyt nämä kaksi tarinaa tämän Irlannin tapauksessa tuntuisi olevan, että se on joko äärioikeiston agitoima, väkivaltainen ja rasistinen mellakka, tai sitten jonkin sortin oire siitä, että irlantilaiset ovat saaneet tarpeekseen maahanmuuton tuottamista sosiaalisista ja turvallisuuteen liittyvistä ongelmista. Eli vastakkain on niin kuin näkemys, että joko ääriryhmät on panneet paikat paskaksi, tai sitten tämä niin kuin heijastelisi jotain laajempaa sentimenttiä irlantilaisessa yhteiskunnassa. No, Irlanti on ottanut paljon Ukrainasta pakolaisia, mutta myös pakolaisia muualta. Irlannissa asuu pyöreästi 5 miljoonaa ihmistä ja sellaisen luvun näin, että noin 20% Irlannin väestöstä on muualla syntyneitä. Joo, mun mielestä voitaisiin tarttua tähän ajatukseen just sen takia, että tämä on nyt se, mitä niin kuin monet mediat ohittaa niistä syistä, mitä tuossa äsken mainitsin. Varmasti siellä on äärioikeistolainen huligaanit hilluneet, siis se on varmasti ihan oikea luenta sekin. Mutta se, mitä ei mun mielestä niin kuin käsitellä avoimesti, on tämä maahanmuuton määrä, mikä Irlannissa on nähty viimeisen parin vuoden aikana. Ja mun mielestä tämä on hyvä nyt nostaa esiin. Siis kun katsotaan vuodesta 2022 huhtikuusta seuraavan vuoden huhtikuuhun, eli yhden vuoden aikana, niin 140 000 maahanmuuttajaa. Ja se on aika paljon 5 miljoonaa ihmisen kokoisessa kansakunnassa. Mm-hmm. Joo, ja tosiaan Ukrainasta pääosin kai porukkaa, mutta sitten kun Irlannissa... Mä sanon vähän väliin, että Suomessakin, tai täällä on 40 000 ukrainalaista, jotka on tilapäisen suojelun tarpeella tulleet maahan, mutta jos niin ajattelee näitä kokoluokkia näiden maiden välissä, niin toi Irlannin numero on kyllä aika merkittävä kokoinen. Joo, ja sitten kun siellä on ollut pitkään ongelmia tämän asumispolitiikan kanssa, eli housingin kanssa. Eli kämppiä nyt yksinkertaisesti ei ole tähänkään mennessä ollut tarpeeksi tällaista kodittomuutta, ihan jos tulee siitä, että ihmisille ei ole paikkaa mihin mennä semminkin, kun tulee yhtäkkiä näin monta 10 000 ihmistä lisää, niin sitten jotain tarttisi keksiä. Ja kun ei ole tullut oikeastaan mitään muutosta tähän aiheeseen, eikä sitten tähän, miten pakolaisia on otettu maahan,
niin ihmiset syyttää nyt hallitusta, joka on reagoinut lähinnä tähän niin kuin vihapuheen kontrolliin. Elikkä, että... Niin, tässä on semmoinen tulkinnan mahdollisuus, että kasetti alkaa kiristyä jengillä ihan ilman rasismiakin. Kun kyse on rajallisista resursseista ja niitä ei tunnu riittävän kaikille, niin sitten herää nämä ihan niin kuin aiheellisetkin keskustelut siitä, että millä tämä niin kuin ajetaan saada toimimaan näiden numeroiden valossa. Sellainen näkökulma myös, mikä on niin kuin Irlannille omaleimaista, on se, että samaan aikaan, kun on tullut 140 000 maahanmuuttajaa, niin Irlannista on poismuutettu 64 000 ihmistä, siis kertoo The Irish Times. Ja nyt tämä poismuuttajien demografia lienee hiukan erilainen kuin maahanmuuttajien demografia. Eli oletettavasti ne edustaa osittain ainakin tätä paikallista nuorisoa, jotka perinteiseen diasporatyyliin, mutta yleensä jenkkeihin tai britteihin, koska siellä nyt on kivat mahdollisuudet ja sama englannin kieli. Niin jos me ajatellaan tätä sisään tulevaa määrää ja sitten sitä ulos lähtevää määrää, niin se tuntuisi kiihdyttävän näitä yhteiskunnassa nähtäviä sosiokulttuurisia muutoksia. Eli ilmapiiri vaihtuu yhdestä toiseksi kohtuullisen lyhyessä ajassa. Irlantilaiset ovat olleet maailman kansaa, vaikkei varsinainen tämmöinen kolonialistinen valtakunta koskaan ole ollutkaan. Eli siinä mielessä, kun ajattelee tätä vaikka nyt New Yorkissa, niin jos perinteinen matsi on italiano-jengit vastaan irlantilaiset jengit näin niin kuin vuosisataisesti, niin se on uskomatonta, miten paljon niin kuin jalansijaa noin pienen saarivaltion, joka on kuitenkin siis niin kuin, ei edes kymmenysosaa siis. No, tiedätkö, ei, niin. Tiedätkö sen syy? No. Siellä loppui perunat kesken silloin 1800-luvulla. Niin, oli pakko lähteä. Se oli suuri nälähätä ja sitten irlantilaiset kuoleman uhalla emigroituivat sinne jenkkeihin, meni Bostoniin just ja New Yorkiin ja näille itärannikon seuduille. Niin heillä on sellainen traditio, että lähdetään aika usein veke sieltä Dublinista. Mutta jos me ajatellaan nyt, että okei, riittääkö niitä kämppiä, kato kun tulee sisäjengi, mutta lähtee myös, niin kyllä se kuitenkin sitten netto maahanmuutto on 77 600, jotka tulee sitten niinku systeemin niinku hoidettavaksi, ja se on yli 50% kuin vuosi aikaisemmin. Niin näin nopeat muutokset missä tahansa systeemissä tuottaa entropiaa, hajaannusta ja tasapainon keikahtamista. Niin nyt tämä on se näkökulma, mitä mun mielestä kansainvälisessä mediassa eikä suomalaiskaan mediassa uskalleta käsitellä, että mikä määrä on järjestelmän vakauden kannalta liikaa, kuinka paljon ja kuinka nopeassa ajassa. Mä koen, että tässä on semmoinen sosiaalinen koe käynnissä, jossa niin katsotaan, että mitä tapahtuu, kun tehdään tosi nopeita muutoksia yhteiskunnan demografiaan. Ja mun mielestä Ruotsi on siitä nyt valitettavasti ollut vähän tämmöinen kiusallinenkin esimerkki, että ei selvästi ole olemassa tilannetta, missä ei olisi mitään rajaa, että kuinka paljon ja kuinka nopeasti, vaan kyllä se sitten tuottaa sellaisia ongelmia, jotka valitettavasti koskettaa niitä Svenssoneita, jotka siellä asuu hyvillä alueilla. Ei, se on Arto just näin. Nyt sä oot ihan oikeassa. Kysymyshän on siis vaan tahdon määrästä ja sitten siitä, kuinka hyveellinen haluat olla. Eli nyt jos sä oot hyvisten puolella, niin ei ole mitään absoluuttista määrää. Kyllä tämä järjestelmä kestää ja jos ei mitään muuta, niin verotetaan miljonäärejä lisää. Sillä tämä ongelma poistuu. Hei, mä haluan yhden jutun näyttää tähän. Conor McGregor, eli meidän tuntema, tai no, MMA-lajien ystäville ainakin puhkitunnettu kaveri, eli tämä showmies vailla vertaa, nyrkkelymatchinkin otti tuossa aikaisemmin, niin poliisit nyt tutkii, että onko hänen twiiteillään jollain tavalla yllytetty ihmisiä siellä Belgassa, eli että onko Conor nyt itse syyllinen siihen, että Dublinissa on busseja palannut? Joo, hän sanoi, tuomitsi tämän tapahtuneen rikoksen jyrkin sanoin. Sitten myöhemmin hän myös sanoi, että hän ei millään tavalla hyväksy sitä, että siellä on pantu paikkoja paskaksi ja poltettu autoja ja poliiseja loukkaantuneet. Ei hän sillä kannalla ollut myöskään. Niin, mutta koita siinä nyt siis sanoa jotain, jos nyt kerta sitten. Minusta tämä Conor McGregor on itse asiassa tosi hyvä esimerkki, kun usein asioissa on mahdollista rakentaa tämmöinen niin kuin hegeliläinen synteesi. Sä oot käyttänyt sitä nyt aika helvetin monta kertaa. Saadaanko kahdella ranskalaisella karvalla hegeliläisyys ja synteesi? No se on tämmöistä vähän mekanistista ajattelua 1800-luvun filosofiaa, missä ajatellaan, että sulla on teesi ja sitten sulla on antiteesi.
mm-hmm. vähän kuin ääripäät joo. tässä dialektiikassa. Niin kun ne yhdistetään näppäräisesti, niin syntyy siis synteesi, mikä on sana, jonka kaikki tuntee. Kun mä mietin, että sellainen synteesihän pitäisi saavuttaa niin kuin kulttuurin tasolla, että me vastustetaan rasismia ja äärioikeistoa, mutta samaan aikaan rajoitetaan maahanmuuttoa tolkulliselle tasolle. Eihän tässä tarvitse valita jompaa kumpaa luentaa, vaan nämä pitäisi pystyä yhdistämään ja todeta, että on samaan aikaan mahdollista tuomita kaikenlainen väkivalta, natsipelleily ja sitten sanoa se ääneen, että voi olla, että 140 000 uutta tulijaa Irlannin kokoiseen maahan on yksinkertaisesti vaan suurempi pala kakkua, mitä yhteiskunta pystyy pureskelemaan. Niin, tällaisesta väkivallattomuudesta ja tiedeperustaisesta maailmankatsomuksesta, niin tämä moderni Eurooppa on ollut tunnettu aina näihin päiviin asti, siis ainakin sotien jälkeen. Niin siinä mielessä on tämä nyt niin kuin pikkasen sääli, jos pitää valita joko tai. Se on meidän homma nyt sörkkiä näitä tabuaiheita ja kipupisteitä. Ja ehkä niin kuin jollain tavalla pyrkii edesauttaa, että tämä ajattelu kykenisi nousemaan yhden pykälän ylöspäin, jolloin se saattaisi saavuttaa jopa 1800-luvun tason. Katsotaan. Toivossa hyvällä. Hei, otetaan tähän perintään kunniaksi vielä nyt sitten masentavia uutisia idästä. Itärajaltahan tulee nykyään pelkästään valoisia uutisia. Eiköhän tämä sovi sitten jonon jatkoksi. Niin, siellä on tämä Tsaar, ostoskylä. Eli se luotiin tuossa silloin, kun asiat oli vielä kaikki hyviä venäläisiä turisteja piisas, niin sinne rajan pintaan. Tämmöinen, sä voit ajatella sitä niin kuin keskisen kyläkauppana, mutta siitä on tehty luksusversio. Tehty venäläiseen makuun. Mm-hmm. Nimikin sen kertoo Tsaar, sillä ei nyt yritetä saada imatralaisia kaupoille, vaan siis varmaan rakennettu juuri ajatellen, että venäläiset ruplat löytäisi tiensä sinne. Kyllä, tällainen outlet-keskittymä, missä oli siis kaikki nämä maailman huippubrändit esillä. Ja itse olen tavannut tuon yhden näistä alkuperäisistä hankkeen vetäjistä, Sami Vainionmäen. Ja siinäpä vasta erinomainen kaveri, terveisiä vaan. Tosin Sami ei ollut enää pitkään aikaa mukana tässä hommassa, mutta tämä meni jo viime vuoden puolella konkkaan tämä ostoskylä. Ja nyt sitten, haluatko arvata, no perkele, tuollahan se jo näkyykin, mä menisin kysyä sulta, että kun se on huutokaupattu tämä järkyttävä kokoinen alue, niin nyt katsoja, älkää katsoko sitä numeroa. Joo, lähdetään purkaa tätä siitä näkökulmasta, että paljon se maksoi rakentaa, onko meillä siitä jotain käsitystä, niin voidaan sitä suhteuttaa siis miljoonia, miljoonia. Mä näen jotain sellaisia lukuja, että puhutaan niin kuin kymmenistä miljoonista, mitä sinne on kylvetty ajatuksella, että maksaa sitten kulut takaisin, kun sitä venäläistä pokaa tulee raja yli. No ansa olla, Venäjä hyökkäsi Ukrainaa ja raja yli ei kohta saanut enää tullakaan autolla ja nythän se on kokonaankin. Niin bisneksen kannalta vähän huono keissi, niin nyt tämä konkurssipesä on sitten pantu lihoiksi ja myyty parhaiten tarjoavalle ja summa on kyllä aika erikoinen. 70 tonnia. Sen verran maksaa Tsaari koko ostoskylä. Jestas. Toki. Kun tässä pitää aina sitten tietysti suhteuttaa se, että mitäs helvettiä tuolla nyt muka voisi keksiä tehdä, että kun ne venäläiset puuttuu kokonaan, niin eikä nyt ainakaan heti ole näkyvissä, että niitä olisi tulossa back. Niin miten niin kun sillä alueella käsittääkseni asuu noin 5000 suomalaista siinä lähiympäristössä. No mistä sitä suomalaiset tykkää, jos ajatellaan, ne tykkää saunomisesta, huutokauppakeisarista. Lörtsyistä ja sitten varmasti perinneruuista, mitä tulee karjalapaisteihin ja kaikkeen. No mikään noista ei nyt kuulostanut ihan sellaiselta ziljona bisnekseltä. Ei välttämättä ja sitten mä en ole ihan varma, että onko siellä sitä pääomaa sitten, vaikka mielihaluja löytyisikin, niin haluttaisiko ostaa deluxe Karjalan piirakoita niin paljon, että se, mutta siis tyyli, joku oli laskenut 30 kilsan säteellä, niin about 5000 ihmistä asuu siinä Tsaarin yhteydessä, niin koita siinä nyt sitten keksiä joku miljoonahanke. Varsinkin kun siinä on
käytännön Berliinin muuri kakkonen on tuohon rakentumassa silmien eteen. Joo, se nyt ei ole millään tavalla oivallinen sijainti, se maariski vähän nyt niin kuin toteutui. Ei ole. Mutta onko sitten jotain väläytelty, että mitä siihen mahdollisesti voisi tulla, kun kiinteistöt on tyhjillään ja siis mä ymmärrän tuon 70 donaa siitä näkökulmasta, että pelkästään lämmityskustannukset ja ylläpito, niin se on kyllä todella kallista, eli sun pitää olla miljoonia, että sä voit ostaa tuollaisen pytingin halvalla. Me suoraan nyt tässä Yle-artikkelissa ei ole sanottu, että mitä täällä meinataan tehdä, mutta arvellaan, että se liittyy matkailuun tavalla tai toisella. Et tästähän voi tulla tämmöinen monumentti, sä ymmärrät, tämmöinen niin kuin menneiden loistoaikojen, kasinotalousvuosien, tiedätkö sellainen niin kuin jonkunnäköinen muistutus siitä, että tällaistakin oli. Että aikanaan niin kuin täällä kävi Igorit ostamassa luikkaria ilman takaraivoa. Tiedetään kotimaisesta matkailusta se, että omat eväät otetaan aina messiin. Ja vaikka tässä nyt signaaleja toisenkin suuntaan, siis Helsinki aukeaa tämä luksushotelli Maria Helsingin kruununhakaa, joka on kyllä niin hienon näköinen kuvista, että nyt vedetään kansainvälistä tasoa. Samppa Lajusen iso hanke. Se pitää mennä varmaan potkimaan vähän renkaita ja katselemaan, että minkälainen se on. Mutta kuitenkin varmaan, niin kun, jos puhutaan kotimaan matkailusta, niin johtuen siitä, että Suomi on kovinkin kallis maa, niin on syntynyt sellainen kulttuuri osittain siinä ostovoiman heikkouden puristuksessa, missä toi omat eväät mukaan ei ainoastaan raakaa pilaa, vaan kyllähän tämä on vähän semmoinen semmoinen tämä suomalainen kulttuuri, sitä on yrittänyt vähän matkustella, niin on törmännyt tähän ilmiöön, niin en nyt sitten tiedä, että miten tuollaiselle yleisölle saadaan jotain sellaista menestyvää liiketoimintaa rakennettua, jos jengi tuo karjalapirkatkin omasta takaa. Ja sitten, miten tämä, kun se pelkästään siellä itärajalla, missä ollaan kuusessa, vaan ihan lähtien vaikka nyt pääkaupungin ydinkeskusta, niin esimerkkinä tämä tarunhohtoinen liike De La Marga. Joo, se oli siinä Pohjois-Esplanadilla ja myi kaikki kalleimmat merkit. Jopa Chanel oli myynnissä, mikä oli aivan poikkeuksellista Suomen oloissa. Nettisivut kertoo, että kaikki loput lähtee miinus 50, miinus 70. Mä en tiedä, tarina ei kerro, miten se sitten... Nyt miten se sitten lähti? Niin. Nyt se on jo täysin tyhjä. Tuo Louis Vuitton, joka siellä on nyt siirtynyt se Stockmannin väistötiloihin rempan alta, niin oli pitkään ymmärtääkseni Euroopan paras myyntipiste, siis tuotti suhteessa eniten voittoa. Ja se on varmasti ollut näiden venäläisten matkailijoiden ansiota. Aasialaiset siellä tuntuu jonottavan kanssa, mutta nyt ilman venäläisiä niin tuskin sekään enää vuolee kultaa. Onneksi kuitenkin Espalta suljettiin autokaistoja ja näin ollen ihmispaljous ryntäsi sinne ja varmasti osti kaupan tyhjäksi. On tää synkkää. Siis... siis mä joskus kyselin Stockmannilla siellä osastolla, missä tosiaan kakkoskerroksessa myydään näitä Versacea ja muuta, että saanko kysyä myyjältä sellaista asiaa, että kuinka paljon suomalaiset ostaa näitä pukuja täältä tai näitä kauluspaitoja ja näin, niin sanon, että hänen arvioinsa mukaan suunnilleen 10% on suomalaisia, jotka ostaa näitä. Eli että kyllä se varmaan niin kuin tämä Stockmanninkin tarina ja Stockmannin tie Tokmanniksi kenties tulevaisuudessa, niin se on viitotettu. Tällä samalla reseptillä, millä Tsar nyt on myyty. Nyt toki ruveta tekemään oikeistolaista politiikkaa ja tehdä sitä 3 hallituskautta putkeen, niin sen jälkeen se ostovoimakin on vähän paremmilla kantimilla, mutta siihen asti tarttisi keksiä jotain. Eikä, mitä sä voit sanoa jotain tuollaista, että siis ostovoima on paremmilla kantilla, siis rikkailla? Siis puhut sä nyt, että miljonääreille lisää? Ostovoima ylös, jotta päästään itsekin ostamaan niitä luikkarihommia. No ehkä näin. Hei, hyvää viikonloppua, sillä kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki. Tervetuloa kaikkien aikojen kisakatsomoon!